Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Solvers julkisti tänään vuoden 2024 tilinpäätöksensä ja mulla on sen tiimoilta haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Stefan Nyström. Aloitetaan Stefan tuosta viimeisestä neljänneksestä, annoitte ennakkotietoja ja sen puolelta oli tiedossa, että se oli haastava, niin avatko noita taustatekijöitä ja etenkin sitä laskutettavien tuntien vähyyttä tuossa kuun neljällä? Joo, no tietysti suurin syy oli tietysti lomat. No nehän oli tietysti tiedossa, että on paljon punaisia päiviä, mutta se mikä ehkä niin kuin vähän yllätti, että siellä pidettiin aika paljon näitä lomia niiden ympärillä, että plus että tietysti meillä on ollut koko vuosi on ollut niin kuin voi sanoa, että markkinatilanne on haastava, että se on ihan selvä, mutta ehkä se voi sanoa, että ne varsinaiset syyt siihen tulosvaroituksenhan oli se, että meillä oli sen lisäksi muita tämmöisiä asioita, jotka vaikutti ja yksi oli tietysti tämmöiset projektialaskirjaukset, sitten meillä oli myös jouduttiin maksamaan takaisin tämmöinen, ainakin tilapäisesti takaisin tämmöinen tutkimus- ja kehitystuki ja sitten myös meidän konsernikulut kasvoivat aika paljon, varsinkin loppuvuotta kohti, että nämä yhdessä sitten vaikutti siihen, että me katsottiin, että meidän pakko tulla ulos tulosvaroituksen kanssa. Mennään kohta vielä niihin kannattavuustekijöihin, mutta sitä ennen vuotta 2024 ja olette sanonut, että hintakilpailu on ollut kovaa. Osaatko avata näitä taustatekijöitä, mistä se johtuu ja toisaalta, että mitä vaatii, että se niin sanotusti normalisoituu se tilanne vai onko sitä odotettavissa? Joo, kyllä varmasti on odotettavissa, että se joskus paranee, mutta se ongelmahan on se, että on liian vähän projektia yksinkertaisesti, että kilpailu on kova niistä, jotka niin kuin ovat olemassa. Ja tietysti siinä voi tehostaa kaikki myyntiä ja yrittää saada isompi kakku näistä projektista ja mun mielestä me ollaan kuitenkin onnistuttu aika hyvin siinä, että mitään mittavia tämmöisiä niin kuin lomautuksia meillä ei ole ollut eikä irtisanomisia, mutta on meillä jonkun verran ollut, mutta joka tapauksessa se on sitten helpompi sitten, kun mennään kohti parempia aikoja. Kyllä ne tulee jossain vaiheessa. Näin uskotaan. Sitten sinne tuloksen puolelle, niin kuin tuossa avasitkin, siellä oli paljon ikään kuin ei-toistuvia tai kertaluonteisia kuluja, vähän tuottojakin oli. Mutta jos tartutaan noihin alaskirjauksiin saataviin, niin heijasteleeko tätä yleisesti vaikeaa markkinatilannetta? Onko teidän asiakkaat niin sanotusti huonommassa tilanteessa kuin normaalisti ja onko näitä odotettavissa mahdollisesti lisää? No ehkä voi sanoa, että on enemmän kuin aikaisemmin näitä, mutta ei nyt mitenkään hälyttävästi. Että sanoisin, että niitä tulee ehkä vähän enemmän, pitää olla vähän tarkempi, että kenelle myydään ja että varmasti saatavat saadaan nopeasti sisään. Että kyllä se niin kuin tietysti johtuu siitä, että meillä on myös niin kuin rakennusalalla aika kova tämmöinen niin kuin tai aika haastava tilanne ja siellä on moni firma on mennyt konkkaan ja se sitten heijastuu tähän, että on enemmän, mutta ei nyt mitenkään niin kuin sanotaan, että suurin ehkä asia oli tämä takaisinmaksu tästä niin kuin tuesta ja sitten myöskin meillä oli yksi projekti tosiaan, joka siellä Pohjois-Ruotsissa se on niin kuin ei oikeastaan mitään ongelmaa sen asiakkaan kanssa, mutta heillä oli sen verran paljon projektikiireitä, että ne kun niillä on yksi iso hanke lähdössä, niin ne pysäytti periaatteessa tai keskeytti nämä tilaukset näihin olemassa oleviin. Ja se aiheutti meille aika ison niin kuin tämmöinen, että yhtäkkiä meillä oli 8-10 henkilöä ilman. Piti keksiä nopeasti uutta hommaa. Se oli meille haastava. Nyt se on itse asiassa parantumassa se tilanne, että se oli tämmöinen hetkellinen, mutta se kesti kuitenkin se, että sanotaan nyt elokuusta. Ja ei se nyt ihan ole ohi vielä, mutta sanotaan näin, että se on jo selvästi parempi. Eli tulkitsenko oikein, että asiakas on priorisoinut omia investointeja, mutta odotatte kuitenkin, että tämä hanke, mikä teitä koskee, niin tulee etenemään tässä? Joo, ja mä luulen, että me tulemme myös olemaan jatkossa jossain vaiheessa mukana tässä uudessa hankkeessa. Aivan. Sitten sanoitte tuosta päällistä siirtymästä, olette puhunut siitä, että siitä aiheutuu
kuluja. Tässä tietenkin yksi kysymys on se, että onko nämä semmoisia pysyviä kuluja vai onko täällä selkeästi projektiluontoisia, mitkä liittyy tähän hankkeeseen ja hankkeet päättyy, kun mahdollisesti siirrytte päällistellä tai ette, mutta hanke kuitenkin tulee loppuun, niin onko odotettavissa, että näitä kuluja ei tule jatkossa samassa mittakaavassa? Ehdottomasti on joo, eli me niin kuin ollaan periaatteessa nyt niin kuin mä sanoin ready to go, että varmasti tulee jotain vielä, mutta sanotaan, että me ollaan niin kuin, ei ainoastaan siihen listasiirtymään, vaan myös niin kuin, tulevaan kasvuun. Me ollaan kuitenkin kasvettu aika paljon niin kuin tässä niin kuin sanotaan, niin kuin mä sanoin tässä siitä lähtien, kun me niin kuin, perustettiin Solvers, niin yli 20, melkein 25% niin kuin, keskimäärin per vuosi. Niin tietysti sehän myös niin kuin tarkoittaa sitä, että joskus meidän pakko niin kuin myös meidän niin kuin omaa hallintokonetta vähän niin kuin, servata tai huolta. Kyllä. Otetaankin sitä kautta sitten yhteenveto siihen niin kuin kulutasoon, että onko se nyt teidän mielestä niin oikealla tasolla se kulutaso ottaen huomioon, että joo, olette kasvanut, se vaatii enemmän hallintoa ja miten tätä... Ei, kyllä tavoite on saada alas. Siis kulut alas. Että nehän oli niin kuin suurin osa niistä on tämmöisiä one-off-kuluja ja me halutaan saada ne alas ja samalla tietysti niin kuin muutenkin, ei ainoastaan tuossa niin kuin konsernispuolella, vaan myös niin kuin tytäryhtiöissä käydä läpi kaikki kustannukset. Että kyllä fokus on nyt niin kuin, parantaa meidän niin kuin EBITAa ja myös kasvua, orgaanista kasvua myös. Kyllä. No mietitään sitten laajemmin teidän viime vuosien kehitystä. Tehän olette tehnyt merkittävästi yritysostoja ja sitä kautta saanut kasvua. Samaan aikaan markkinatilanne on ollut haastava ja orgaaninen kasvu on ollut vaikeaa. Puhuttiin tuosta kulujen kasvusta ja oikeastaan näiden summana teidän tulos ei ole kasvanut samalla tavalla kuin voisi olettaa niistä yritysostoista. Niin mitä te ajattelette tästä kehityksestä ja onko siitä syytä olla huolissaan? No mun mielestä ei, että meillä on se hyvä puoli, että ne menee vähän niin kuin hand in hand nämä kun me ostetaan yrityksiä, niin me ostetaan ne yleensä niin kuin, ei niin kuin historian perusteella, vaan tulevaisuuden perusteella. Ja silloin se tarkoittaa myös sitä, että jos yritys jostain syystä, koska on huono tai vaikea markkinatilanne, pärjää vähän heikommin, niin me myöskin niin kuin se, mitä me niin kuin ikään kuin maksetaan siitä firmasta, niin kuin pienenee. Että mä en oikeastaan näe sitä. Meillä on kuitenkin käynnissä, me kehitetään nämä yritykset, me yritetään lisätä tätä niin kuin yhteistä tekemistä ja me uskomme, että me kyllä niin kuin, joku päivä tulee sitten taas semmoinen hyvä markkinatilanne, että se näkyy sitten toisella tavalla tämä tilanne, mikä meillä on markkinoilla. Että en ole niin kuin siitä huolestunut. Eli uskotte, että paremmassa markkinatilanteessa pystytte tekemään selvästi parempaa tulosta nykyisellä koneistolla? Ja itse asiassa nämä, mitä ollaan ostettu, niin siellä on mun mielestä ihan hyvää kehitystä menossa niissä. No otetaan vielä loppuun lyhyesti tilannekatsaus tähän markkinatilanteeseen. Miten kommentoisitte tätä kuluvaa vuotta ja minkälaisia odotuksia on markkinasuhteen? No, ehkä voi ensimmäisenä sanoa, että Trump on ehtinyt tehdä aika paljon tässä niin kuin lyhyessä ajassa, että vaikea ennustaa, mutta ehkä myös tapahtunut positiivisia asioita, ja ehkä jos kaikki käy oikein hyvin, niin tässä niin kuin saadaan jonkinlainen rauha aikaan tässä ja se tietysti tulee varmasti vauhdittamaan tätä, niin kuin, mutta kyllähän tämä on niin kuin aika tyypillinen tämmöinen lama, mitä me ollaan eletty, että mä oon nähnyt näitä aikaisemmin ehkä pari kappaletta ja aika usein on käynyt samalla tavalla, että ennustetaan, että nyt paranee ja nyt paranee. Musta tuntuu, että sama ennuste, mikä nyt talousviisaat kertovat, oli viime vuoden alussa. Mutta nyt jotenkin merkit viittaa kyllä siihen, että mennään kohti parempia, että me ollaan, niin kuin order-stokki on kuitenkin semmoinen mittari, joka nyt ei ihan valehtele, että jos se kasvaa, niin tarkoittaa, että investointia tulee enemmän. Ja niin kuin mä varmasti jo viime kerralla sanoin, että se on mahdollista kyllä, että se sitten muuttuu aika nopeasti, koska kaikki, jotka haluaa investoida ja tehdä projektia, niin ne tietenkin eivät halua olla viimeisinä siinä jonossa sitten, kun pitää hakea jostain urakoitsijoita. Että kyllä se niin kuin
Ja näin on käynyt aikaisemmin, mutta eihän historia koskaan ole mikään tae, että tapahtuu samalla tavalla nyt, mutta mä oon ainakin optimisti, että tämä vuosi tulee olemaan parempi kuin vain edellinen. Eli pieniä viitteitä paremmasta. Jäädään seuraamaan realisoituuko ne. Kiitos haastattelusta. Kiitos.